lauantai, joo. Kanta-Hämeen hätäkeskuspäivystyksessä tapahtui viime lauantaina teknisen vian takia valtava ruuhkautuminen. Soittojono kuitenkin katosi hetkessä, kun viranomaiset pyysivät ihmisiä olemaan soittamatta. Asiaa meillä kommentoimassa on näköjään valtiovarainministeri Riikka Purra. Okei. Aha. Miten te kommentoitte tätä uutista? No mehän saimme tästä Petterin kanssa täydellisen suunnan koko hallituspolitiikalle. Niin mitä te tarkoitatte? Terveydenhuolto ei kuormitu, kun kielletään ihmisiä menemästä sairaalaan. Ai sekö se oli se idea? On meillä muitakin. Luokkakoot ei kasva, kun vanhemmat ei vaan lähetä lapsia kouluun. Aha. Junatkin pysyy aikataulussa, kun ei pysähdy ollenkaan. Et ihmiset vaan hyppää pois vauhdissa. Niin just, joo. Ja iso säästö tulee, kun ei makseta palkkoja kellekään. Kun työssä käyvillä ei ole rahaa, niin työttömillekään ei tule paha mieli. Huomaatteko? No kuulostaa kyllä nyt siltä, että tämähän ei hyödytä siis kansalaisia mitenkään. Ei tietenkään, mutta tulee valtavasti säästöjä. Okei, ja mihinkäs se raha sitten suunnataan? Älkää te köyhät sitä miettikää.